Yes. Tervetuloa kaikki YouTuben puolella tähän meidän webinaariin. Tässä tosiaan tapahtui semmoinen pieni tekninen viba tossa, että se alkuperäinen äänitys jollain tavalla korruptoitu, joten me nyt äänitetään alkuosa tästä esityksestä uusiksi ja sitten jossain vaiheessa vaihdetaan takaisin siihen alkuperäiseen äänitykseen, eli ei kannata ihmetellä, jos maisemat vähän vaihtuu meidän videoissa. Ja tosiaan anteeksi siitä, että tulee vähän viiveellä tämä äänitys. Toi on juurikin se syy, miksi näin on. Mutta joo, tosiaan ollaan tultu puhumaan ruokahävikin vähentämisestä koneoppimisen avulla. Ja tässä on vähän tätä esityksen rakennetta, eli aloitetaan esittelyillä. Sitten Sakari kertoo vähän yleisesti koneoppimisesta ja regressiosta, ennustamisesta ja sitten, että miten tällä Relexillä toi meidän machine learning ennustemalli toimii. Sen jälkeen mennään näihin skaalautuvuusasioihin, eli siinä tulee sitten mun osuutta ja kerrotaan myös tuosta kehitysprosessista, miten me tehdään asiat täällä Relexillä. Ja sitten lopuksi käydään vielä läpi tuommoisia keskeisiä työkaluja, jos aihepiiri kiinnostaa ja kysymyksiä. Jees, eli aloitetaan esittelyillä. Mä oon Antti Räisänen ja oon ollut Relexillä nyt 4 vuotta. Tällä hetkellä toimin siis team leadinä tuommoisessa pienessä tiimissä, joka tekee tätä machine learning softakehitystä meillä. Ja kehitän siis itsekin myös tätä ohjelmistoa. Mä oon itse asiassa myös vähän niin kuin alavaihtaja, eli mä oon opiskellut prosessiautomaatioa Aalto-yliopistossa ja valmistunut tuossa 2014. Ja tuosta löytyy mun yhteystiedot, jos tulee kysyttävää myöhemmin. Yes, moikka kaikille myös mun puolesta. Mä oon Sakari Saarenpää ja työskentelen data scientistina Relexillä. Mä oon opiskellut itse Aalto-yliopistossa fysiikkaa ja oon sillä tavalla myös alanvaihtaja tietyllä tavalla. Mä työskentelen tosi läheisesti tuon Antin DevOps-tiimin kanssa. Ja tuosta löytyy myös mun yhteystiedot. Jes, sitten voitaisiin katsoa nopeasti, että mitä Relex tekee. Eli Relex on suomalainen softafirma. Ja me tehdään tämmöistä työkaluohjelmistoa, mitä käytetään esimerkiksi isoissa ruokakauppaketjuissa kysynnän ennustamiseen ja automaattisten tilausten tekemiseen. Sitten lisäksi tässä meidän softapaletissa on muitakin toiminnallisuuksia, kuten kampanjoiden hallintaa ja varastonhallintaa ja sitten vielä tilan ja työvoiman optimointia siellä kaupoissa. Ja nykyään Relexillä on yli 900 työntekijää aika lailla ympäri maailmaa. Jees, sitten voidaankin aloittaa aihepiirillä, eli Sakari kertoo koneoppimisesta ja regressiosta. Ole hyvä. Joo, eli ajateltiin aloittaa tähän alkuun. Tällä nyt kerrotaan hieman, mitä koneoppiminen on yleisesti ja mikä on regressiomalli, mikä on esimerkki koneoppimismallista. Ja nykyään kerrotaan valtavia määriä dataa monesta eri lähteestä. Esimerkiksi Google tallentaa kaikkien hakuhistoriat, säädataa on eri puolelta maapalloa. Ja ongelmana on se, että tätä kaikkea dataa voitaisiin hyödyntää päätöstä ja ennustamisen tekemiseen. Esimerkiksi yksi esimerkki voisi olla, miten tornadoja tai hurrikaania voitaisiin ennustaa tai muita sääilmiöitä. Tai optimoida sitä, että mitä kannattaa mainostaa ihmisille. Mutta se on ihmisvoimin mahdotonta. Sitä dataa on niin paljon. Ja koneoppiminen on nimenomaan vastaus tähän ongelmaan. Ja koneoppimisalgoritmit on sellaisia algoritmeja, mitkä rakentaa mallin pohjautuen siihen otosdataan. Ja ne luo ennusteita tai päätöksiä ilman eksplisiittistä käskyä. Se voi esimerkiksi yrittää ennustaa banaanien päivittäistä myyntiä viikonpäivän ja säädatan perusteella. Ja suurin hyötynä on just se, että voidaan ottaa enemmän dataan huomioon, kuin että jos ihmisvoimilla vaikka yritettäisiin katsoa banaanien myyntikäyriä ja tehdä ennuste, että paljonko niitä banaaneja
ostetaan ensi viikon keskiviikkona. Joo, laitaksä seuraava. Yksi esimerkki tällaisesta aika simppelistä koneoppimiskysymyksestä on, että meillä on tuossa Y-akselilla eli pystyakselilla myynti ja vaaka-akselilla päivä, eli päivittäiset myynnit vaikka sille banaanille. Ja minkälainen malli me voitaisiin sovittaa tuohon dataan niin, että voidaan ennustaa banaanien myynti tuonne tulevaisuuteen, eli tuonne oikealle päin, mistä meillä ei ole mitään datapisteitä? Joo, laitoksen seuraavaan. Siihen voitaisiin sovittaa suora. Eli se on ihan esimerkki yksinkertaisesta koneoppimismallista, ja ehkä koulussa ollaan jossain vaiheessa saatettu sovittaa suoria erilaisiin mittaustuloksiin tai datoihin. Niin tuossa meidän suorassa on vaan tuo myynti, eli tuo Y, ja sitten meillä on vakio alfa, noin päivät X, mitä kerrotaan jollain kulmakertoimella, ja toi satunnaiskomponentti epsilon. Ja tämä on vaan niin kuin ensimmäisen asteen suoran yhtälö. Ja mitä se koneoppimisalgoritmi tekisi tässä tapauksessa, niin se ottaisi tuon meidän datan ja päättelisi tuon alfan, beetan ja epsilonin. Ja toisin sanoen se koneoppimisalgoritmi voisi olla vaikkapa pienimmän neliösumman sovitus, mikä on aika yleinen tapaus näissä suoran sovituksissa. Eli silmämääräisesti me ollaan sovitettu suora, mikä on yhtä kaukana noista pisteistä jonkun metriikan mukaan. Ja mikä toi epsilon sitten on tässä tapauksessa, niin sitä ei oikeastaan päätellä tässä pienemmän neliösumman sovituksessa, mutta se on se, mikä jää jäljelle. Eli se tavallaan se satunnaiskomponentti, se osuus, mitä se malli ei niillä muuttujilla pysty selittämään. Ja sen huomioiminen on tosi tärkeää myös koneoppimisessa. Joo, laitatko seuraava. Mihin toi satunnaiskomponentin tai miettiminen liittyy, on nimenomaan mallin ylisovittamisen varalta me tarvitaan tällaista asiaa kuin regularisaatiota, ja se on tosi tärkeää koneoppimismalleissa. Ja kyse on siitä, että me pyritään saada yksinkertaisempia malleja kompleksisten sijaan. Näin se yleistyy paremmin tuntemattomaan tulevaisuuteen. Tuossa oikealla on esimerkkejä tuosta, että ylisovittaminen että me sovitetaan siihen dataan tosi tarkkaan. Eli toisin sanoen meidän sillä sovitteella on tosi iso varianssi. Tässä tapauksessa, jos me katsotaan vaikka tuota kuvaajaa, niin me ollaan tosi herkkiä, että jos meillä on siellä vaikka joku säämuuttuja, eli ollaan sovitettu sitä dataa lämpötilan mukaan, niin sitten se voi olla tulevaisuudessa, jos lämpötila muuttuukin enemmän kuin historiassa, että tuleekin joku todella lämmin päivä. Jos on aikaisemmin menneisyyden, vaikka viime kesän datan perusteella lämpimin päivä on plus 20 astetta, niin sitten tämän vuoden datassa tuleekin plus 35 astetta, niin me ollaan ylisovitettu siihen dataan, niin me voidaankin saada valtava ennuste meidän banaanille, mikä on tosi huono asia. Sitten tuo underfitting eli alisovittaminen on taas sitä, että me ei oteta tarpeeksi hyvin, me ei oteta kaikkia huomioon siihen, mitä se data kuvaa. Ja oikeastaan meidän ennuste voi olla aika hyödytön, koska se ei kuvaa sitä dataa ollenkaan. Ja tuossa se meidän satunnaiskomponentti voi olla ihan tosi suuri, mikä meinaa taas sitä, että ne ennusteet on käytännössä melkein hyödyttömiä. Eli se meidän oikea myynti voi lähteä mihin suuntaan, vaikka tuon keskimmäisen underfitting kuvan perusteella. Se voi olla tosi paljon enemmän tai tosi paljon vähemmän, ja me ei voida tehdä minkälaisia päätöksiä tällaisen ennusteen perusteella. Ja mitä me haluttaisiin, olisi tuo good balance-tilanne. Se, että me otetaan huomioon siinä tapahtuvia ilmiöitä, mutta ei kuitenkaan ylisoviteta. Ja tämä on tosi iso osa myös mun omaa työtä, tämä regularisaation miettiminen ja se, että miten me sekä valitaan muuttuja siihen malliin ja se, että
että miten me kontrolloidaan näiden muuttujien vaikutusta. Sitten vähän, mitä ennustaminen tarkoittaa meidän kontekstissa. Ja me pyritään käytännössä ennustamaan, että kuinka paljon tuotetta ostetaan tulevaisuudessa. Ja me käytetään sitä ennustetta meidän automaattisessa tilanteessa tai automaattisessa tilauksessa. Eli käytännössä, että määritellään sen perusteella, että kuinka paljon sitä tavaraa, vaikka banaania, toimitetaan sinne kauppaan. Että jos meillä on ennuste päivittäin, että kuinka paljon sitä myydään ja tiedetään, mikä sen banaanin toimitusaika keskusvarastolta sinne kauppaan on, niin me voidaan tehdä automaattisia tilausehdotuksia, mitkä kertoo, että kuinka paljon sitä banaania kannattaa tilata. Ja myös varmuusvarasto on tärkeä, eli tavallaan se, että puhuttiin siitä satunnaiskomponentista, niin mietitään sitä, että miten suojaudutaan sitä vastaan, koska meidän täytyy myöntää se rehellisesti, että meidän ennuste ei ole aina tarkka, ja siihen malliin sisältyy sisäisiä epävarmuuksia. Niin tuo varmuusvarasto on tosi tärkeä, että me suojaudutaan siltä tilanteelta, että tuotteet ei lopu kaupasta kokonaan. Se on aika huono tilanne. Siinä tapauksessa asiakkaat saattaa olla vihaisia ja myöskään se ei ole bisneksen kannalta hyvä, että siellä on niitä tuotteita myynnissä. Joo, laitatko seuraavan? Ja ennustaminen meillä Relexillä tehdään tuotelokaation tasolla. Eli mitä tuotelokaatio käytännössä tarkoittaa, niin se on yksi tuote yhdessä kaupassa. Esimerkiksi yksi banaanimerkki jossain Töölössä sijaitsevassa ruokakaupassa. Eli se taso on aika tarkka. Eli periaatteessa jos menee kauppaan ja katsoo sieltä hyllystä vain eri tuotteita, millä on omat hintansa, niin joka ikiselle niistä tuotteista luodaan tällä meidän koneoppimismallilla ennusteet. Ja me käytetään just ennusteiden laskemiseen myös sit kans tuotelokaatiokohtaista dataa. Eli just sen yksittäisen tuotteen siellä sijainnissa olevan tuotteen historiallisia päivittäisiä myyntejä. Esimerkiksi sen tuotteen hintaa ja miten sen hinta on muuttunut ja miten se vaikuttaa tuohon myyntimäärään. Ja yksi esimerkki kans, mitä saatetaan käyttää, niin on just se säädata. Eli jos se tuote on sellainen, vaikka esimerkiksi jäätelö, mihin vaikuttaa sää, niin sen huomioon ottaminen. Joo, laitatko seuraavan slide? Sitten vähän tuosta Relexin ML-ennustemallista, että minkä tyyppisiä malleja me pyöritellään meidän päivittäisessä työssä. Niin meilläkin käytetään pohjimmiltaan regressiomalleja, eli vähän samantyyllisiä malleja kuin tuo aikaisempi, missä me päätellään niiden muuttujien vaikutusta siihen myyntidataan. Ne on toki vähän monimutkaisempia kuin tuo suoran sovittaminen, sikäli kun meillä on tosi paljon eri dataa, mitä me otetaan huomioon ja mitä me minkä vaikutusta me koetetaan päätellä, mutta sitten pohjimmiltaan justiinsa siinä regressiomallissa on vähän kyse samanlaisesta kuin siinä niin kuin yksinkertaisessa yhden muuttujen mallissa. Ja sitten justiinsa regularisaatio, eli justiinsa sen satunnaiskomponentin määrittäminen on tosi, tosi tärkeää ja sen ymmärtäminen ja niiden muuttujen oikeiden suhteiden ymmärtäminen, se on asia, mitä tulee mietittyä tosi paljon. Ja sitten just siinä meillä on tosi paljon eri dataa ja eri muuttuja, mitä me käytetään. Just se mallin valinta, mihin tuo regularisaatio myös kuuluu, eli mitkä muuttujat otetaan merkityksellisenä siihen malliin, niin se on tärkeää. Joo. Tässä on esimerkki, minkälaisia komponentteja meillä voi olla meidän koneoppimismallissa. Eli tuossa oikealla puolella on ihan oikeaa myyntidataa, ja mikä saattaa olla
esimerkiksi sen banaanin myyntidata, niin meidän käytännössä tuossa alhaalla toi forecast on funktio jostain muista funktioista, että se vaikuttaa silleen aika monimutkaiselta jutulta, mutta periaatteessa siinä on ideana justiinsa, että koitetaan näiden eri komponenttien suuruutta ja selittävyyttä arvioida siinä mallissa ja sen pohjalta luoda ennusteita tulevaisuuteen. Että esimerkiksi asioita, mitä ihan selkeästi vaikkapa ruokakaupoissa olevissa tuotteista löytyy, niin on viikonpäivän vaihtelu. Viikonloppuna saatetaan myydä eri lailla kuin vaikkapa tiistaina. Sesonkisuus, jos mietitään vaikka koiran takkeja, niin ne myy tosi eri tavalla keväällä ja talvella, koiran toppatakit. Sitten on trendi ja trendin muutoskohdat. Ne on myös tosi tärkeää, että niihin pystytään reagoimaan automaattisesti, sillä jossain tuotteessa, vaikkapa kauramaidossa, saattaa olla tai on tälläkin hetkellä tosi paljon kasvavaa trendiä. Ja ehkä se lähtee jossain vaiheessa hiipumaan se trendi tai lähtemään vielä räjähdysmäisempään kasvuun, niin siihen reagoiminen automaattisesti on tärkeää. Sitten otetaan tietoa myös erilaisista alennuksista ja tapahtumista. Vaikkapa, että jos se tuote on vain jossain alennuskampanjassa tai on vaikka joulu tai pääsiäinen. Sää on kanssa yksi asia, mikä saattaa vaikuttaa ihan selkeästi, jos on lämmin kesäviikonloppu, niin jäätelöt myy enemmän. Sitten on myös muuta ulkopuolista informaatiota, mikä saattaa lähteä vaikkapa jostain jalkapallopeleistä kaiken näköiseen muuhun, mitä ehkä asiakkaat haluaa hyödyntää niiden ennusteissa. Joo, saatteko Antti seuraava? Ja sitten ehkä yksi esimerkki, että mihin ennusteita voidaan käyttää. Niin tosi tärkeä osa on varmuusvaraston optimointi pilaantuville tuotteille. Eli jos meillä on tavallaan se ongelma, että meillä on vaikkapa se yksi banaani siellä töölöläisessä kaupassa, niin meillä on kysymys, että kuinka suuri sen varmuusvaraston pitäisi olla. Eli kuinka paljon meillä pitää tavallaan olla niitä banaaneja varastossa siltä varalta, että meidän ennuste on väärässä, mitä se usein on aina jonkun verran. Niin yksi on vaihtoehto, että meillä ei ole yhtään varmuusvarastoa. Sitten siinä saattaa käydä just se tilanne, että jos me ollaan ennustettu liian vähän, niin sitten ne banaanit loppuu kaupasta ja tulee menetettyjä myyntejä. Eli asiakkaat tulee kauppaan, mutta ei ostakaan sitä. Jotkut asiakkaat saattaa myös olla vihaisia, että niiden suosikkituotteita ei löydy sieltä kaupasta. Toinen vaihtoehto voisi olla tilaa koko varasto täyteen, eli ottaa tilaa niin paljon niitä banaania kuin meillä mahtuu sinne hyllyihin ja meidän varastoon. Mutta sitten siinä on se ongelma, että se saattaa olla ihan liikaa ja meidän banaanit lähtee pilaantumaan, mikä on tietysti ympäristölle tosi iso kulu, mutta myös rahallisesti iso kulu, koska ne banaanit on tilattu ja niistä on maksettu. Toinen voisi olla vain heittää arvopelillä, että asetetaan varmuusvarasto 100 banaaniin, mutta ehkä riippuen myynnistä, niin se saattaa olla ihan pielessä tai lähellä oikeaa. Mutta onneksi, jos me käytetään meidän koneoppimisgeneroituja ennusteita, niin voidaan optimoida se varmuusvaraston koko. Eli mikä on hyvä balanssi sen pilaantumisen ja sen riskin kanssa, että tuotteet loppuu kesken sieltä. Laitat Santti seuraavana. Ja tässä on esimerkki sellaisesta kanssa koneoppimismallista, että miten voidaan optimoida se varaston koko. Eli käytännössä me tehdään siitä ongelmasta tuollainen funktio, mikä pyritään optimoimaan, ja siinä otetaan eri asioita huomioon. Esimerkiksi se, että mikä sen pilaantumisen hinta on, kuinka paljon me halutaan, että sitä tuotetta on siellä kaupassa, eli mikä sen niin kuin saatavuus on. Tavallaan kuinka, jos sinne tulee asiakas, niin kuinka monena kertana sen annetaan olla tyhjä, eli kuinka monta kertaa tai kuinka monena päivänä esimerkiksi sen annetaan loppu kokonaan sen tuotteen. Ja sitten tietysti tuossa voi olla muitakin tekijöitä, kuten että
kuinka paljon siitä tuotteen myynnistä saadaan voittoa ja muuta. Ja siitä voidaan luoda tuommoinen vasemmalla olevan näköinen funktio. Tuossa on niin kuin pystyakselilla pilaantuvuusprosenttia ja sitten vaaka-akselilla se saatavuustaso. Esimerkiksi tuostahan näkee, että periaatteessa voisi ajatella, että se olisi hyvä, että sitä tuotetta, että se ei lopu koskaan kesken, eli tilataan tosi paljon. Mutta sitten niin kuin tuosta funktiosta huomaa, niin se tavallaan se pilaantuminen nousee silloin hyvin paljon. Ja tässäkin tavallaan se meidän ennusteen tarkkuus tai myös epävarmuus liittyy siihen, että kuinka paljon me voidaan estimoida, että sitä tuotetta tulee pilaantumaan. Eli kuinka paljon me kuvitellaan, että me ollaan vaikka huonoimmassa tapauksessa väärässä siinä ennusteessa. Niin sitten voidaan optimoida tämmöinen, että ajatellaan, että se safety stock on, tai se varmuusvarasto olisi vaikkapa 20 banaania. Ja siinä tapauksessa niin meille tulee jonkun verran sitä, että se saattaa se tuote vaikkapa viitenä kertana sadasta olla loppu siellä kaupassa. Mutta kuitenkin pilaantuminen siinä vaiheessa ei ole niin suurta, että me tavallaan just ensin mietitään, mitkä ne kokonaiskustannukset on ja valitaan se täydellinen määrä banaania sinne kauppaan. Joo, tässä oli aika paljon varmasti näin lyhyessä ajassa ja ihan hauska myös miettiä sitä, että miten, niin kuin, tai nyt kuitenkin vaikka puhuu tästä, niin just miettiä, että kuinka monimutkainen prosessi se on näin, niin kuin, laske se oikea määrä niitä banaania sinne kauppaan. Joo, laitatko seuraavan, Antti? Ja mikä on tosi iso käytännön haaste, on justiinsa semmoinen mallien robustisuus. Eli meidän suurella asiakkaalla on todella monta kauppaa, ja niissä kaikissa kaupoissa on iso määrä tuotteita. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me joudutaan laskemaan ehkä jopa päivittäin uusia ennusteita ja estimoimaan viikoittain uusia malleja sadoille miljoonille tuotelokaatioille. Ja se on tosi niin kuin sekä data science että teknologian kannalta iso haaste. Ja se meidän sovellus on myös tosi bisneskriittinen. Eli jos mietitään vaikkapa sitä regularisaation näkökulmaa, eli me ylisovitetaan tosi paljon ja tilataan vahingossa 100 000 banaaniin sinne lähikauppaan, niin siinä tapauksessa se pilantuminen on tosi valtavaa ja se on tosi iso ongelma. Joten näiden niin kuin, asioiden miettiminen on myös tosi tärkeää meidän työssä ja koneoppimisessa yleisesti. Joo, tuossa oli aika nopeasti käytynä, että vähän, että mitä koneoppiminen on ja minkälaista koneoppimista me Relexillä tehdään. Se on usein ehkä aina vähän sellainen mystinen käsite se koneoppiminen, mutta pohjimmiltaan me koitetaan vaan tehdä mahdollisimman hyviä päätöksiä sillä datalla, mitä meillä on. Joo, Antti varmaan jatkaa seuraavaksi vähän tuosta teknologiapuolesta. Näin on joo. Tästä kun Sakari puhuu nyt sadoista miljoonista malleista, niin päästäänkin jouhevasti siihen, että miten me saadaan tämmöinen ennustaminen skaalautumaan hyvin. Eli haasteena meillä on siis, että meidän täytyy luoda niin kuin todella monta mallia. Meillä ei sinänsä ole niin kuin hirveän isoja nämä mallit, mutta se, että niitä on 100 miljoonaa kappaletta, mikä täytyy esimerkiksi optimoida jonkun yön aikana tai näin edespäin, niin se luo ison haasteen. Eli yleensä me halutaan ottaa esimerkiksi 3 vuotta edellistä myyntidataa kultakin tuotelokaatiolta, ja me saatetaan haluta käyttää vaikka 100 erilaista muuttujaa selittämään sitä myyntiä. Sen lisäksi meillä on noi optimoitavat parametrit, eli toi beta-vektori tuossa regressioyhtälössä, minkä Sakari näyttikin jo yksulotteisena aiemmin, eli toi y on x beta plus epsilon.
niin tällaisessa moniulotteisessa tapauksessa noita parametreja on siis sama määrä kuin mitä meillä on noita muuttuja. Eli meidän täytyisi optimoida 100 erilaista parametria. Ja tämä saa aikaan sen, että meidän täytyy tehdä useita iteraatioita siinä, kun me optimoidaan sitä mallia. Me siis optimoidaan näitä laskennallisesti. Ja se taas johtaa sitten siihen, että meidän täytyy laskea esimerkiksi pistetulo x kertaa b jotain satoja kertoja. Ja kun tämä kaikki tehdään tosiaan sille 100 miljoonalle tuotelokaatiolle, niin siinä tulee aika hurja määrä laskettavaa. Ja sen lisäksi, että sitä laskettavaa on paljon, niin se on välillä aika monimutkaista. Et meillä on esimerkiksi tapauksia, missä me haluttaisiin, että eri mallit ikään kuin oppisi toisiltaan. Jos ajatellaan vaikka jotain jäätelöiden myyntiä, niin voisi olla ihan loogista, että tietynlaiset jäätelöt voi esimerkiksi oppia toisten jäätelöiden datasta, että miten se myynti käyttäytyy erilaisten muuttujen funktiona. Sen lisäksi meillä on myös aikarajoitteita, eli meidän asiakkaat haluaa käyttää tätä järjestelmää usein päiväsaikaan, mikä jättää sitten meille niinku yön aikaa laskea erinäisiä asioita. Ja jos me halutaan optimoida vaikka 100 miljoonaa mallia ja sen lisäksi laskee niinku paljon muutakin siihen järjestelmään, esimerkiksi ne itse ennusteet ja se, että kuinka paljon pitää tilata varastoihin ja näin edespäin, niin siinä on aikamoinen haaste. Tässä vaiheessa voitaisiin pitää semmoinen pieni herättelytuokio. Meillä on tuolla oikealla toi regressioyhtälö, niin voitaisiin miettiä, että minkä kokoisia nämä vektorit ja matriisit on siinä. Ensimmäinen kysymys on, että jos meillä on 3 vuotta myyntidataa ja ennustettavana muuttujana, eli y:nä on toi myynti, niin kuinka pitkä vektori on y? Ja arvauksia tai tietoa voi kirjoittaa chattiin tai sitten voi avata ihan mikrofonin ja sanoa, jos on rohkea. Odotellaan hetki aikaa ja katsotaan tuleeksi. Eli kysymyksenä on, että kuinka suuri on toi vektori y, jos meillä on 3 vuotta myyntidataa. Sieltä tuli yksi erittäin hyvä veikkaus jo, tai se saattaa olla tietokin hyvin. Siellä on Netta kirjoittanut 1095, ja se on täysin oikein. Eli se on 3 kertaa vuoden päivät. No sitten seuraava kysymys on, jos meillä on 100 muuttujaa mallissa, ja meidän parametrivektori on toi beta, niin kuinka suuri on beta? Tämä saattaa olla liian ilmeinen jopa, mutta mä paljastan vastauksen, se on 100. Eli jokaiselle parametrille tulee toi oma regressiokertoimensa. Ja sitten, jos mennään vielä pidemmälle, niin meillä on tässä X-matriisissa kaikille näille meidän muuttujille 3 vuoden datat, niin kuinka suuri on X? Saa kirjoittaa myös laskutoimituksena vastauksen, jos ei jaksa laskea sitä auki.
Siellä saattaa laskimet pauhaa. Joo, siellä on yksi oikea vastaus ilmestynyt chattiin. Morko M on kirjoittanut, että 100 kertaa 1095 ja se on täysin oikein. Eli kun meillä on tämmöisistä tai tämän kokoisista matriiseista ja vektoreista kyse, niin me joudutaan aika paljon optimoimaan siinä meidän laskennassa, että me saadaan 100 miljoonalle tuotelokaatille laskettua mallit. Yes. Sitten voitaisiin katsoa, että mitä me voidaan tehdä tämän skaalautuvuuden suhteen. Eli yksi hyvä keino on suunnitella se ohjelmiston arkkitehtuuri niin, että se skaalautuu ikään kuin horisontaalisesti. Eli se tarkoittaa sitä, että useampi eri palvelin voi tehdä jotain järkevää sen prosessoinnin suhteen. Ja tuossa on itse asiassa viitattu tuommoisella sanalla kuin noodi näihin palvelimiin. Eli se on aika yleistä, jos puhutaan hajautetusta laskennasta. Toinen hyvä keino on skaalata vertikaalisesti. Eli yhdessä palvelimessa meillä on siis useita suorittimia. Ja me voidaan tehdä sitä laskentaa useassa säikeessä. Niin jos meillä on semmoinen ongelma, joka me pystytään rinnakkaistamaan näiden säikeiden kesken, niin siitä on yleensä hyötyä. Tässä on itse asiassa tässä oikeassa reunassa esimerkki, että miten laskettaisiin esimerkiksi tämmöinen suht yksinkertainen ongelma kuin keskimääräisen myynnin laskeminen 7 päivästä dataa, kun meillä on 3 erilaista suorittajaa, mille me rinnakkaistetaan tämä laskenta. Eli tuo ensimmäinen voisi laskea esimerkiksi 2 ekaa päivää ja niiden keskiarvon. Toinen ottaisi sitten 2 seuraavaa päivää ja sitten tuolle kolmannelle jäisi ne 3 viimeistä päivää. Ja ikään kuin näiden välitulosten avulla sitten voitaisiin redusoida tämä ongelma tuommoiseksi kevyemmäksi laskutoimitukseksi tälle, kuka sitä nyt kysykään alun perin. Sitten tosiaan se niin kuin performanssin ymmärtäminen ja profilointi tulee myös aika isoon rooliin siinä, kun me halutaan optimoida sitä suorituskykyä. Eli tuo profilointi tarkoittaa sitä, että me tehdään mittauksia siitä meidän koodin suorituksesta, että missä kuluu eniten aikaa ja missä kuluu eniten muistia. Ja sitten näiden optimoinnilla voidaan mahdollisesti nopeuttaa sitä aika paljonkin. Tässä on tietysti niin kuin haittapuolena se, että jos me mietitään vaan sen niin kuin performanssin optimoinnin kannalta, niin se koodi ei välttämättä ole enää kaikista kauneinta. Et siinä on pieni tämmöinen tasapaino, että mitä kannattaa optimoida ja mitä ei. Et se koodi pysyy tavallaan niin kuin ylläpidettävänä myös. GPU-laskenta on myös erittäin varteenotettava vaihtoehto. Erityisesti jos meidän nämä matemaattiset ongelmat kasvaa todella suuriksi. Toisaalta sitten taas, kun on kyse tämmöisistä suht pienistä ongelmista, mitä me lasketaan paljon, niin se on vähän siinä rajalla, että kannattaako harkita sitten GPU-laskentaa vai mennä ihan perinteisesti CPUilla. Viimeinen keino on tietysti, että ei vaan sallita niin monen muuttujen käyttöä, eli yksinkertaistetaan niitä malleja. Mutta tämmöiset uutiset olisi esimerkiksi Sakarille aika ikävää kuultavaa, kun ei saakaan käyttää kaikkea hienoa dataa. Yes. Sitten tästä arkkitehtuurista vähän, miten me ollaan rakennettu tämä ohjelmisto. Eli me tehdään siis tällaista SaaS, eli Software as a Service-ohjelmistoa, jossa on web-käyttöliittymä käyttäjille. Me ajetaan tätä tämmöisellä niin kuin hybridipilviratkaisulla, eli osa palveluista on tuolla Azuren pilvessä, ja sitten osaa me pyöritetään meidän omilla tai itse ylläpitämillä palvelimilla. Mä en mene ihan hirveän syvälle tähän arkkitehtuuriin, koska tässä on paljon myös sellaista, mikä ei varsinaisesti liity niin kuin koneoppimiseen. Mutta jos katsotaan nopeasti nämä komponentit läpi, niin tuossa on toi web-rajapinta. Ja sitten tuolla backendissä meillä pyörii tämmöinen ikään kuin laskentaklusteri, eli meillä on n-kappaletta noita sovelluksia, mitä me voidaan pyörittää rinnakkain niin kuin samassa klusterissa.
ja siten tuoda sitä niin kuin horisontaalista skaalautuvuutta tähän meidän ohjelmistoon. Se sovellus itsessään on kirjoitettu suurelta osin Javalla. Ja siinä on tosiaan tuommoinen Ruby on Rails web-rajapinta, missä JRuby on se Ruby-implementaatio, mitä me käytetään. Eli sen avulla se pyörii tavallaan samassa Java-virtuaalikoneessa kuin se itse Java-prosessi. Ja koska tämä JVM-ekosysteemi sallii kaikkien JVM-kielten käytön yhdessä, niin me ollaan otettu myös jotain skaalakoodia sinne mukaan. Ja itse asiassa käytetty aika paljon skaalaa nimenomaan näissä meidän machine learning-jutuissa. Yksi erikoisuus tässä meidän sovelluksessa on, että meillä on tämmöinen niin kuin talon sisällä kehitetty muistivarainen tietokanta, tai ihan niin kuin tietokantamoottori. Eli se on tämmöinen niin kuin OLAP-kuutio-tyylinen. OLAP tulee siis sanoista Online Analytical Processing. Ja se on tämmöinen niin kuin sarakepohjainen ratkaisu, eli se tieto on säilytty siten, että saman sarakkeen datat on aina vierekkään muistissa. Ja hyötyjä siinä on, että se data on helpompi kompressoida sillä tavalla, kuin että se säilyttäisi niin kuin rivit vierekkään. Ja se on erittäin soveltuva nimenomaan tämmöisiin niin kuin analytiikka- ja machine learning-sovelluksiin, kun me usein halutaan nimenomaan niin kuin monta riviä yhdestä sarakkeesta, mutta ei kaikkia sarakkeita. Yes. Sitten voitaisiin mennä eteenpäin. Katsotaan vähän tätä kehitysprosessia, että miten me tehdään asioita tiimin kesken. Eli meidän kehittäjätiimi koostuu oikeastaan karkeasti ottaen kolmenlaisista tyypeistä. Eli on nämä data science-puolen ihmiset, sitten on tuotehallinta ja sitten on me kehittäjät. Ja karkeasti ottaen nämä vastuut jakautuu niin, että data science-puolella katsotaan niin kuin mallinnusta ja analyysiä ja tehdään jonkun verran myös niin kuin prototyyppailua esimerkiksi R:llä ja Pythonilla. Tuotehallinnassa sitten taas on enemmän se niin kuin asiakasnäkökulma ja ajatellaan sitä sovellusta niin kuin kokonaisuutena. Eli sillä puolella koostuu paljon se esimerkiksi käyttöprosessi ja se, että miten se niin kuin, mitä me kehitetään, niin istuu siihen, mitä ne asiakkaat oikeasti haluaa ratkaista. Ja sitten taas meillä kehittäjillä vastuuna on suurelta osin toi koodaus. Eli me halutaan tehdä laadukasta ja hyvin skaalautuvaa koodia, joka voi pyöriä isolle datamäärille tuotannossa. Ja tämä lähestymistapa, mitä me käytetään tämän tuotteen kehityksessä, on tämmöinen useamman tiimin scaled agile-tyyppinen lähestymistapa. Me siis ei olla ainoa tiimi todellakaan, mikä kehittää tätä tuotetta. Ja siitä tulee tietynlaisia niin kuin yhteistyötarpeita sitten muiden tiimien kannalta. Kukin näistä tiimeistä saa toki sit valita niin kuin oman prosessinsa. Et jos joku haluaa käyttää vaikka Kanbania ja toinen tiimi haluaa käyttää Scrumia, niin se on täysin ok. Mutta sitten näiden julkaisujen kautta me synkronoidaan paljon meidän niin kuin yhteistyötä niiden useampien tiimien kesken. Me siis pyöritetään tätä niin, että jokaisella asiakkaalla pyörii niin kuin oma ympäristönsä. Et se on myös tämmöinen meille ominainen lähestymistapa. Meillä ei ole tavallaan niin kuin yhtä web-palvelua, mitä me pyöritettäisiin jatkuvasti, vaan meillä on useampi palvelu, mitä me pyöritetään per asiakas. Ja julkaisun sykli on tyypillisesti tällainen, että meillä on niin kuin aluksi sen julkaisun niin kuin tämmöinen suunnittelusessio, missä synkataan tiimien kesken, että mitä kukin aikoo tehdä. Sitten tehdään se kehitys, käyttäen jotain tällaista ketterää viitekehystä. Sitten jossain vaiheessa jäädytetään, että siihen julkaisuun ei tehdä enää uusia ominaisuuksia. Ja sen jälkeen tavallaan vaan niin kuin viimeistellään sitä, eli korjataan mahdollisia ongelmia ja testataan, että se varmasti toimii niin kuin on tarkoitus. Ja ylläpitoa meillä on yleensä
yhden vuoden verran per julkaisu, eli niin kuin vuoden vanhaan koodiin ei yleensä tarvitse kajota enää. Sitten tämä testaus ja laadunvarmistus on meille aika tärkeä osa tässä tiimissä. Eli meillä on oikeastaan kolmella eri tasolla tätä testausta. Meillä on näitä automaattisia testejä, mitä kehittäjät kirjoittaa. Niihin kuuluu funktionaaliset testit, eli todetaan, että se tavallaan business-ongelma ratkotaan oikein siinä tuotteessa. Sitten on yksikkötestit, mitkä on vähän niin kuin tällaista granulaarisempaa testausta. Eli testataan, että joku tietty metodi vaikka tekee oikeat asiaa siinä meidän koodissa. Ja sitten on vielä integraatiotestit, mihin kuuluu esimerkiksi tämmöisiä niin kuin end-to-end-testejä. Niissä saattaa olla sitten useampi softakomponentti vielä mukana. Sen lisäksi meillä on vielä manuaalista testausta. Eli tuossa vaiheessa, kun automaattiset testit on kirjoitettu, ja se tietty ominaisuus on kehitetty tuotteeseen, niin vaan kehittäjät on koskenut siihen. Eli sen lisäksi on hyvä, että tulee myös joku toinen taho. Meidän tapauksessa se on usein tuotehallinta ja joskus myös niin kuin ihan dedikoidut testaajat, jotka tekee tätä manuaalista hyväksymistestausta. Sitten me ollaan myös kehitetty tämmöisiä puoliautomaattisia niin kuin erinäisiä palveluja, millä me voidaan esimerkiksi testata suorituskykyä tai ajaa enemmän tämmöisiä niin kuin black box-testejä, että me varmistetaan, että se homma toimii oikein. Yes, tässä oli tosiaan aika paljon asiaa, mutta kertauksena me siis tehdään kaikenlaista, esimerkiksi tutkitaan ja mallinnetaan ja kokeillaan ja suunnitellaan, prototyyppaillaan, koodataan ja sitten lopulta implementoidaan asiakkaalle tämä meidän ohjelmisto. Ja kaikki tämä vaan sen takia, että saadaan tuoreet banaanit kauppoihin. Yes. Sitten jotkut teistä ehkä miettii, että jos tämmöinen aihepiiri kiinnostaa, niin millaisia juttuja voisi mahdollisesti opetella. Me ollaan nyt jaettu tämä sekä tähän data science-puoleen että tähän devaus-puoleen. Niin mä voin aloittaa vaikka tuon devauksen osalta. No ohjelmointikielet on yksi, mitä tietysti on hyvä osata. Suosittelen, että opettelee jonkun, missä on vahva tyypitys. Ja sitten Python ja R on tosi suosittuja tässä ML-domainissa. Että ainakin toiseen niistä voi tutustua sitten. Sen lisäksi voi kokeilla erilaisia tämmöisiä machine learning-kirjastoja. Ainakin omasta mielestä toi scikit-learn on tosi helposti lähestyttävä. Siihen on, tai se on ainakin Pythonilla tehty. Mä en tiedä, onko siitä myös muita implementaatioita. Ja sitten jos kiinnostaa neuroverkot, niin tuommoisia kuin Keras ja TensorFlow on käytetty hyvin laajalti. Ja näitä on siis todella paljon, näitä ML-kirjastoja. Et voi oikeastaan valita aika vapaasti semmoisen, mikä tuntuu niin kuin itselle semmoiselta helposti lähestyttävältä, ja sitten tutustua sen kautta. Web-ohjelmointi on myös erittäin tärkeä. Nykypäivänä todella monet sovellukset pyörii niin kuin webissä jollain tasolla, ja erityisesti tämän niin kuin trendin myötä, että nämä mikropalvelut on yleistynyt, niin suosittelen, että jotain tällaista web-ohjelmointityyppistä opettelisi tai ainakin tutustuisi. Tässäkin mä sanoisin, että niin kuin kiinnostuksesta riippuen, näitä on niin paljon näitä erilaisia frameworkkeja, että voi valita jonkun kielen, mikä itseä kiehtoo, ja sitten katsoa siitä vaikka suosituimman web-frameworkin. Tuossa on nyt lueteltu jotain, ja tuossa on itse asiassa myös jotain frontend-kirjastoja lueteltu, jos se puoli kiinnostaa. Ja sitten lisäksi toi data engineering on aika tärkeä, eli se liittyy siihen, että miten käsitellään isoja massoja dataa. Toi Apache Spark on aika mielenkiintoinen niin kuin siltä kannalta, jos toi hajautettu laskenta kiinnostaa. Siihen on myös olemassa tämmöinen kuin MLlib, mikä sisältää erilaisia niin kuin näitä machine learning-algoritmeja, joista osa on hajautettu myös. Ja sitten tietysti kaikenlaisia työkaluja löytyy, esimerkiksi noin Hadoop ja Kafka ja sitten pilvipalvelut, jos kiinnostaa toi puoli. Ja erityishuomiona, että
todellakaan ei tarvitse osata kaikkea. Jos löytyisi joku kehittäjä, joka hallitsisi näistä kaikki, niin se olisi kyllä todellinen yksisarvinen. Et kannattaa valita vaan sen mukaan, mikä kiinnostaa, ja sitten tutustua niihin. Ja sitten tietysti tuo matikkapuoli on jossain määrin myös niin kun hyödyksi ihan kehittämisessäkin. Ja Sakari voi kertoa siitä sitten enemmän. Joo, tuossa data science puolella just mitä mä oon listannut, niin matematiikka ja tilastotiede on tärkeitä, ja niissä kanssa sellainen, että kiinnostus, ehkä innostus oppii just uutta, ja aika paljon just työssä, itsekin opiskelin fysiikkaa, niin se matematiikka siinä ei suoranaisesti ole liittynyt banaanien ennustamiseen, mutta ehkä just sitä kautta tullut itselle se, että niin kuin tykkää lukea ja tykkää oppia uutta liittyen noihin aiheisiin, ja se on tosi tärkeää tässä data science puolella. Sitten tuossa on jotain näitä koneoppimismalleja, että mitä just etenkin siis ennustamisessa käytetään, niin regressiomallinnus ja aikasarjan menetelmät ja sitten probabilistiset mallit. Ja sitten Python ja R-kirjastot, ja niin kuin Antti on vähän sanonut, niin vähän sama tässä, että molemmilta löytyy tosi hyviä erilaisia kirjastoja, ja niillä pystyy tehdä aika samanlaisia asioita, niin tavallaan just se oman mukavuusalueen löytäminen on tärkeää. Etenkin noista Python-paketeista Stan on sellainen, mitä on tullut itse käytettyä tosi paljon tuossa, niin kuin Anttikin on varmasti käyttänyt sitä, ollaan tuossa niin kuin vähän niin kuin prototyyppien ja uusien juttujen testailussa, eli käytännössä pyöritellyt sitä meidän regressiomallia tuolla Stanilla. Ja tossakin just ei todellakaan tarvitse osaa kaikkea, ja just ehkä se uteliaisuus ja kiinnostus on tosi tärkeää oikeasti tässä työssä. Ja itsellekin just silleen ei ole noista kaikista läheskään ollut silloin, kun aloitti justiinsa, niin ehkä tavallaan opiskeli fysiikkaa, ei olisi tullut ajatelleeksi, että päätyy ennustelemaan tämmöisiä banaanien myyntejä, mutta se on tosi mielenkiintoinen ja monipuolinen ongelma, ja toivottavasti tämä esitys vähän avasi sitä, että minkälaista se on. Joo. Tämän lisäksi ei sitten muuta kuin, että kysymyksiä otetaan mielellään vastaan, jos semmoisia löytyy. Eli voi joko avata mikrofonin tai sitten voi kirjoittaa tuonne chattiin myös. Ja me vastataan parhaamme mukaan. Vastaus saattaa olla puuta heinää tai sitten vastaus saattaa olla järkevä, mutta katsotaan mitä täältä nyt tulee. Täällä itse asiassa chatti onkin vyörynyt jo aika lailla. Ensimmäinen kysymys taitaa olla Kristiinalta, että mitä kirjastaa Pythonilla suosittelisitte esim. Kuvadatan analysoimisen ja käsittelyn? Kuvadatan käsittely. Mä käytän itse sellaista kuin Matplotlib. Ainakin kun sen importtaa, sen nimi on Matplotlib. Ja tai onkohan se Pyplotin osa. Se on aika samanlainen kuin Matlabin kuvan käsittely. Mutta tuo kuvan käsittely on kyllä vähän sellainen, mikä kanssa jakaa mielipiteet, että kaikilla taitaa olla vähän omat suosikit. Jep, ja sitten jos ajattelee, mä en tiedä oliko kysymys itse asiassa niin kuin plottaamisen vai oliko se esimerkiksi tämmöisen konennäkösovellusten kannalta. Ajattelee jotain konennäköjuttuja, niin semmoinen kuin OpenCV on ainakin mitä itse olen joskus kokeillut. Me tehtiin itse asiassa Relexillä kerran semmoinen niin kuin tiimipäivä jutska, missä me luokiteltiin kuvia pizzasta ja ei-pizzasta. Ja siinä me hyödytettiin OpenCV-kirjastoa tuohon kuvakäsittelyyn. Ja tehtiin semmoinen neuroverkkomalli myös. Neuroverkot itse asiassa toimii yleisesti ottaen aika hyvin kuvadatalle, jos tekee vaikka jotain luokittelijaa tai tämmöistä. Toivottavasti vastasimme kysymykseen. Sitten Saija on kirjoittanut, että miten valitsitte kautta löydätte sopivia muuttujia? Kuinka valitsette aikavälin, jolta käytätte dataa? Miten testaatte mallin toimivuutta?
verraten jokin muu malli tai satunnaisuus ja lähdette kehittämään jotain muuta mallia. Tämä voisi olla Sakari sulle. Joo. Eli miten me valittiin noita muuttuja. Meillä oli jo vähän niin kuin aikaisemmasta, meidän aikaisempien mallien näkökulmasta jotain tiedossa ja jotkut esimerkiksi vaikkapa viikonpäivävaihtelut ja promootiot ja muut on aika selkeitä, että miten niitä halutaan kuvata. Eli oikeastaan myös meillä oli sen lisäksi sellainen tutkimusperiodi, missä me aika lailla tutkittiin erilaisia ja koitettiin löytää relevanteimpia. Se vähän liittyy tuohon mallin toimivuuden testaamiseen, eli sitä käytännössä testataan tekemällä sellaisia vähän niin kuin sisäisiä ennustustarkkuuskilpailuja, eli otetaan historiasta joku pätkä, sovitetaan se malli siihen ja otetaan joku toinen pätkä historiasta, missä ajatellaan, että me ei kerrota sille mallille siitä mitään, eli tavallaan simuloitaan sitä, että lähimenneisyys olisikin tulevaisuutta ja voidaan testata ennustustarkkuutta sitä kautta. Ja näissä on just tosi tärkeää se, että tavallaan meillä on joku joukko, millä sitä mallia koulutetaan, sitten joku toinen joukko, millä sitä testataan. Eli tavallaan jaotellaan ne tuotelokaatiot tällaiseen testi-, treenaus- ja validointisetteihin, mikä on tosi tärkeää koneoppimismallien kehittämisessä. Tietyllä tavalla se, että ne yleistyy hyvin sitten sinne tulevaisuuteen, mistä meillä ei ole mitään tietoa vielä. Ja sitten kuinka me valitaan se aikaväli. Se on usein vähän tuotekohtaista, että me usein käytetään suunnilleen noin 2,5 vuotta dataa. Että yksi tärkeä tekijä tuossa on esimerkiksi se, että jos me halutaan sovittaa jonkunnäköistä sesonkisuutta, niin esimerkiksi talvi- ja kesäsesongit, ne on vain kerran vuodessa, jolloin on hyvä olla sitä dataa vähintään muutamalta vuodelta, että se sovittuu oikein siihen se sesonkisuus. Ja jossain tapauksessa se vähän riippuu, että jos siellä on vaikkapa jonkunnäköisiä datavirheitä tai muita, mitkä on heti selkeästi havaittavissa, niin saatetaan poistaa siitä datasta jonkun verran menneisyydestä. Tämä on tosi hyviä kysymyksiä Saijalta. On kyllä, tosi relevantteja. Samoin kuin seuraava, miten nopeasti tilausennustukset oppivat uuden tilanteen koronakaauksen alkamisen jälkeen? Tämä onkin kinkkinen. Haluatko Sakari vastata? Meillä on aika hyvin pystytty kertomaan. Eli tuo vähän liittyy tuohon uusien muuttujen löytämiseen ja myös tavallaan niihin trenditapahtumiin, mitäpä sillä kauramaidolla vaikka tapahtuu. Et meidän ennustemallit on kyllä reagoinut tosi hyvin. Ja tämä on tosi hyvä, tämä myös, mitä ollaan mietitty nyt tai minkä kanssa ollaan jouduttu työskentelemään, koska tuo korona ihmisten pysyminen kotona ja oikeastaan ainut paikka, mikä on ollut ympäri maailmaa monessa paikassa auki, on ollut ruokakaupat ja se on vaikuttanut kysyntäprofiileihin huomattavasti. Että kyllä ne oppii nopeasti, jos niille tavallaan, meillä on sekä semmoisia elementtejä niissä, millä pyritään saada reaktiivisuutta, mutta myös niille voidaan kertoa muuttujan avulla, että etenkin nyt me tiedetään, milloin se koronakausi. Yksi muuttuja, mitä voi esimerkiksi käyttää, on tartuntamäärät eri paikoissa, tai yksi voisi olla potentiaalinen, mitä ollaan mietitty esimerkiksi mobiliteettidata, eli kuinka paljon ihmisiä on liikkunut eri paikoissa. Joo. Sitten on tämmöinen kysymys. Mitä tehdään, kun asiakas haluaa tuoda jonkun ihan uuden tuotteen markkinoille, vaikka nyhtökauran? Mä voin varmaan ottaa tämän taas. Joo. Se on tosi olennainen kysymys ja myös semmoinen, mitä itse joutuu, tai me mietitään tosi paljon, koska siinähän just nimenomaan ei ole mitään dataa sillä nyhtökauralla tai jollain muullakin tuotteella, mikä saatetaan lisätä sinne valikoimaan. Ja tätä varten Antti vähän sanoikin sitä, mutta me pystytään ehkä muilta samankaltaisilta tuotteilta
oppimaan jo, miltä se voisi se tuote potentiaalisesti näyttää. Eli me koitetaan tehdä tällaista tuotelokaatioiden välistä oppimista. Eli jos meillä on vaikkapa se nyhtökaura, niin mietitään, että mihin kategoriaan se kuuluu ja minkälaisia muita tuotteita siinä kategoriassa on ja vähän miten se käyttäytyisi siinä. Ja se on itse asiassa, tämä on taas tosi hyvä kysymys, koska toi on tosi monimutkainen ongelma ratkaista. Siitä ei ole mitään dataa. Ja jotenkin se, että kun se tulee sinne kauppaan, niitä myyntiä alkaa tulemaan, niin meidän pitää päivittää siihen, että me ollaan jotenkin referenssi tai samankaltaisten tuotteiden perusteella tehty jonkunnäköinen ennusteprofiili sille, niin pitää myös reagoida siihen nopeasti, että miten hyvin se meidän arvaus on tavallaan toiminut. Joo. Sitten on tämmöinen kysymys. Ymmärsinkö oikein, että siitä kun teette asiakkaan kanssa sopimuksen, niin käyttöönottohetkeen menee noin 1 vuosi. Onko koneoppimismalli viilaus se kaikista aikaa vievin vai mikä? Mä en tiedä itse asiassa, tuliko tämä 1 vuosi siitä, mitä mä mainitsin siinä, kun puhuttiin kehitysprosessista, mutta käyttöönotto on itse asiassa nopeampaa kuin 1 vuosi. Mä en muista tarkalleen, mutta se on itse asiassa yksi meidän kilpailuvalteista meidän kilpailijoita vastaan, että me pystytään tosi nopeasti ja joustavasti ottaa tämä softa käyttöön. Mutta siis se vuosi tuli siitä, että kun me tehdään julkaisu tästä meidän ohjelmistosta, mikä voidaan siis asentaa tai deployata asiakasympäristöön, niin sitä tiettyä julkaisua me ylläpidetään noin vuoden. Eli jos siinä ilmenee vaikka jotain bugeja tai tämmöistä, niin me korjataan niitä vuoden ajan. Ja sitten siitä eteenpäin tavallaan asiakkaat päivittää sitten vaan uudempiin versioihin. Sitten tässä on tietty jatkokysymys. Onko koneoppimismalli viilaus se kaikista aikaa vievin vai mikä? Mitä mieltä sä, Sakari, oot? Se ei ole ainakaan kaikista aikaa vievin, ja se aika usein toimii tosi, tosi agiilisti, kun se viedään uusille asiakkaille. Et se on ollut yksi asia, mitä kanssa ollaan nyt kehityksessä tehty, että ollaan koitettu saada se helposti yleistymään ja olemaan helppo käyttää vähän niin kuin suoraan paketista. Et se ei useinkaan ei ole kaikista aikaa vievin osa sitä prosessia. Joo. Aika paljon meillä auttaa se, että meillä on tavallaan samankaltaisia asiakkaita. Usein niin me voidaan luoda jo tämmöisiä niin kuin pohjia, mitä voi sitten käyttää näissä asiakasimplementaatiossa. Meillä on vähän niin kuin tämmöinen koneoppimista best practice riippuen vähän siitä, että minkä tyylinen asiakas on kyseessä. Onko se ruokakauppa, rautakauppa, joku valmistavan teollisuuden asiakas, niin tavallaan me ollaan vähän niin kuin räätälöity se meidän koneoppimispaketti jokaisella rautakaupan vasara myy eri tavalla kuin ruokakaupan banaanit, niin meillä on tavallaan vähän niitä myyntiprofiileja silmällä pitäen mietitty, että minkälainen koneoppimispaketti sinne laitetaan. Joo. Sitten on Tiinalta tämmöinen kysymys. Käytättekö CRISP-DM-mallia analytiikkaprosessissa viitekehyksenä vai onko se jo menneen talven lumia? Jos on, niin mitä käytätte? Mun on pakko tunnustaa, että mulla ei ole hajuakaan, mikä on CRISP-DM-malli. Tiedätkö, Sakari? Mä en ole myöskään ihan varma. Joo. Jos sulla on, Tiina, joku jatkokysymys tähän, niin saat kirjoittaa toisenkin. Sitten on Kristiina. Okei, tämä on kiitos OpenCV:stä ja plottaamisen näytti olevan kysymys alun perinkin. OpenCV ei välttämättä ole plottaamisen paras, mutta sen kanssa voi leikkiä muuten sitten. Sitten on Beyond kirjoittanut, että voitteko selvittää vielä kehitysprosessista ylläpitoa
Lopetatteko ylläpidon kokonaan vuoden jälkeen? Mitä jos asiakkaalla ongelmia vuoden jälkeen palvelun kanssa? Joo, tätä käytinkin jo pikkasen läpi, mutta asiakkaat voi sitten päivittää, tai asiakasprojektit voi päivittää uudempaan version sitten. Aika harvoin nyt tulee tilannetta, että jossain tavallaan ylläpidon jälkeisessä huomattaisiin jotain uusia bugeja enää. Sinänsä se ei kovin usein ole ongelma, ainakaan mun tietääkseni. Ja sitten aina on se mahdollisuus, että voi päivittää uudempaa, missä ne bugit on korjattu, jos bugeja on. Sitten toinen kysymys. Miten pidätte huolta, että saamanne data on hyvää mallille? Riippuuko kaikki, miten asiakas ylläpitää järjestelmiään kautta kerää dataa, vai pystyttekö korjaamaan kautta puhdistamaan datasetteja? Meillä on tiettyä datan käsittelyä kyllä, tai tällaista niin kuin, preprosessointia. Eli me pystytään puhdistamaan sitä, ja lisäksi me voidaan aika joustavasti valita, että mitä dataa se malli käyttää siinä, kun se tai kun ne mallin parametrit optimoidaan. Aika paljon siinä on niin kuin meidän implementaation päässä, tietääkseni. Joo, kyllä. Ja tässä on tosi hyvä pointti, että siihen on myös sitä on tarvinnut miettiä ja siihen on tarvinnut kehittää juttuja, koska se on tosi asiakaskohtaista, että minkälaista dataa sieltä löytyy. Kyllä. Sitten on tämmöinen kysymys. Morko M. kirjoittanut, miten avaatte asiakkaille mallien toimintaa, kun he eivät ole analytiikka kautta ML-asiantuntijoita? Todella relevantti kysymys kyllä. Joo, tosi relevanttia myös. Vaikea kysymys siis toteuttaa käytännössä. Meillä on tietyllä tavalla tuossa mallissa, just mallikehityksessä ollaan otettu semmoinen, mistä puhutaan etenkin nykyään, tai tuntuu, että tällä alalla puhuttiin vähän aikaa sitten neuroverkoista, mutta neuroverkossa on se ongelmana vähän, että ne ei ole niin tulkittavia. Niin me ollaan tässä kehitystyössä yksi syy, minkä takia meillä on ne regressiomallit, niin ne on tietyllä tavalla tulkittavia, eli me pystytään antamaan jokaisen parametrin, eli selittävän datamuuttujan vaikutuksen suuruus. Eli me tavallaan ollaan, tai meidän niin kuin softassa on sellaisia näkymiä, missä näkyy, että minkälaisia suuruuksia eri parametrit on. Eli voi vaikka katsoa, että jos meillä on joku se Euroopan päivän ennuste, niin mistä tekijöistä se koostuu. Eli tämä on niin kuin ainakin yksi osa tätä, että me ollaan haluttu tuoda tällaisia tulkittavuuselementtejä meidän, että se ei tavallaan ole vaan semmoinen musta laatikko, mikä syöksyy sen, että nyt tilaa 100 000 banaania, vaan se tavallaan pystyy jakamaan sen osiin, että meillä on nyt alennus menossa, nyt on lämmin päivä, nyt on perjantai. Mä tiedän, onko perjantai hyvä banaanien myyntipäivä, mutta jos oletetaan, että perjantaisin porukka lähtee töiden jälkeen hakemaan banaania, niin voi sitä äänäskin käydä tämän jälkeen. Niin, jos on sellainen niin kuin tulkittavuus ja selitettävyys. Mutta se on tosin totta, että toi niin kuin on tosi iso kysymys muutenkin koneoppimisessa, että miten vaikkapa tällaisia tilastotieteellisiä malleja lähdetään avaamaan asiakkaille, ja onko asiakkailla vaikkapa niiden, jollakin asiakkailla saattaa olla niiden omia data scientistia tai koneälyeksperttejä, kenelle tavallaan pitää esittää aika eri tavalla se asia kuin sitten jollekin muille, ketkä on enemmän kiinnostunut siitä toimitusketjupuolesta. Mä sanoisin, että toi mallien tulkittavuus on ehkä se avainsana, millä me koitetaan vastata tähän ongelmaan. Mm, kyllä. Sitten tietysti isossa roolissa on erilaiset datavisualisointimenetelmät. Eli jos vaikka näyttää tavallaan käyrää, missä on oikea myynti versus mallin ennuste, ja siihen lisää vaikka, että milloin on jotain tiettyjä kampanjoita ja näin edespäin, niin se voi ehkä vähän avata sitä miten se malli käyttäytyy. Ja lisäksi sitä mallin, tai
sen mallin eri komponentteja voi ikään kuin visualisoida erilaisilla graafeilla. Se saattaa auttaa jossain tapauksessa. Sitten on Tiinalta kysymys, millainen vaikutus koneoppimisen hyödyntämisellä on ollut hävikkiin? Tästä voisi ehkä yleisellä tasolla vastata, että tai me yleensä niin kuin mitataan sillä tasolla, että kuinka suuri vaikutus esimerkiksi tämä meidän ohjelmiston käyttöönotolla on ollut jonkun tietyn kauppaketjun hävikkiin. Ja se saattaa parhaimmassa tapauksessa olla jotain useita 10%, mitkä on siis ihan jäätäviä määriä. Joo, eli se on kyllä jo niin kuin tosi merkityksellinen. Ja miettii, että jos on todella iso asiakas, kenellä on tosi paljon näitä kauppoja, niin sitten se kokonaismääränä on kyllä merkityksellinen. Joo. Se, että kuinka suuri osuus nimenomaan tällä koneoppimisella on, on tosi vaikea sanoa, koska se on tavallaan osa sitä kokonaisuutta, vaan sitten kuitenkin, että niiden ennusteiden ympärillä pyörii esimerkiksi ne tilausehdotukset sitten ja erilaiset vaikka varmuusvaraston optimoinnit sun muut. Et sille ennusteella pelkästään me ei pärjätä. Kuinka paljon teillä on softatiimejä ja tiimeissä tekijöitä Helsingissä, entä muualla maailmalla? Meillä on oikeastaan lähes kaikki kehittäjät nimenomaan Helsingissä. Ja tiimejä on kyllä toista kymmentä. Meillä on siis periaatteessa niin kuin kolme eri osatuotetta, mitkä toimii yhdessä, mitä me kehitetään. Ja jokaista tuotetta kehittää sit muutama kehittäjätiimi. Ja sen lisäksi on sitten tyyppejä, jotka toimii esimerkiksi vaikka integraatioiden parissa ja näin edespäin. Et kehittäjiä on kyllä paljon. Mä joskus laskin, että pelkästään tämän tuotteen parissa, mitä me kehitetään Sakarin kanssa, niin on joku 50 kehittäjää. Mutta niitä on saattanut tulla jo lisää. Sitten on Sailalta kysymys, miten olette päätyneet Relexille töihin? Mä voin vaikka aloittaa. Mä olin Aalto-yliopistossa luennolla, missä oli Relexit vierailu luennoija, ja mä olin niin vakuuttunut, että Relex jäi mulle kummittelemaan mieleen. Sitten muutaman vuoden päästä, kun mä harkitsin alavaihtoa niin kuin prosessiautomaatiosta pois, niin sitten mä muistin Relexin. Joo, mulla oli vähän sama, että mä aloin koulun jälkeen miettimään, että mihin sitä menisi töihin. Ja mä muistan ihan tarkkaan, että missä mä näin. Olisiko ollut LinkedInissä tai jossain varmaankin Relexin työpaikka-ilmoituksen, mutta etenkin itselle just puri toi, että pääsee tekemään ruokahävikin vähentämisen puolesta töitä ja sopii semmoisiin omiin elämänarvoihin tosi hyvin. Ja myös toinen semmoinen, mikä oikeasti on niin kuin omassa työssä sellainen mitattavuus, että tavallaan mekin tehdään näitä ennustemalleja, me voidaan mittaa niiden ennustustarkkuutta, mitataan, että kuinka paljon asiakkaat hyötyy meidän softasta. Tietysti siellä on muitakin kaikkia juttuja, mihin itse ei osallistu, mutta se on kiva kuitenkin mun mielestä tosi kiva omaa työtä, että näkee, että meidän softasta on ollut asiakkaille hyötyä. Ja se on just semmoinen asia, mistä itse on innostunut, tällainen mitattavuus ja muut. Joo, samaa mieltä itsekin. Et tuntui silleen, että tämä aate osuu jossain määrin lähelle sydäntä. Sitten on Kristiinalta kysymys kuvadatasta vielä ja sämpläyksestä. Teillä oli käytössä 100 miljoonaa mallia, mutta osaatteko ottaa kantaa, mikä kokoluokka esim. Lähdedatan kuvamäärissä olisi ns. Riittävä datasetin suuruus?
jotta voidaan ajatella saavansa suht luotettava ennustetarkkuus. Tämä varmaan riippuu tosi paljon ongelmasta, mitä sä aiot ratkaista. Eli jos ajatellaan, että sulla on vaikka klassinen ongelma, että sä luokittelet kuvista, onko kissoja vai koiria, niin paljonhan merkkaa esimerkiksi se niin kuin lähdedatan laatu jo alkujaankin. Et jos ne kissat ja koirat vaikka katsoo kaikki samaan suuntaan niissä kuvissa, niin se helpottaa ongelmaa, mutta sitten taas se sun malli ei toimi, jos se kissa on kuvattu eri kulmasta. Et se datan laatu kyllä merkkaa tosi paljon. Ja noista määristä aika vaikea mennä sanomaan sellaista hanskavakioa, mutta jos nyt muistelee sitä workshopia, missä luokiteltiin pizzaa ja ei pizzaa, niin meillä oli jotain, olisiko ollut muutama sata kuvaa käytössä ja saatiin ihan hyviä malleja. Semmoisella muutaman tunnin työllä. Mäkin muistin, että on lämmöllä jostain syystä sitä pizza. Joo. Mä tykkäsin katsoa nyt pizzan kuvia. Ihan siinä mä käytin tämmöistä Eikonin oppimislähestymää ihmisvoimin. Kattelin niitä pizzan kuvia tuntikausia. Kyllä. Pia on lähettänyt meille opiskeltavaa CRISP-mallista ResearchGatein artikkeli. Täytyy tarkistaa toi. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon. Joo, ja täällä on tullut paljon kiitoksia myös muiltakin. Tosiaan kiva, että oli näin paljon porukkaa kyllä kuuntelemassa. Ja kiitos älyttömästi myös näistä kysymyksistä. Nämä on tosi hyviä. Sitten on vielä Yvonne. Taidetaan olla jo yliajalla, mutta olisin vielä kysynyt, onko teidän tuote käytössä myös muualla kuin kaupoille? Esimerkiksi palvelut, kuten esim. Leffalippujen hinnoittelu. Tämäkin on hyvä kysymys. Tiedätkö, Sakari, onko esimerkiksi jollain palvelualoilla? Mulle ei tule mieleen ainakaan vielä, että olisi. Mutta periaatteessa se olisi ehkä, mitä pystyisi tekemään justiinsa tällä meidän niin kuin mallinnustavalla. Mm. Jep. Joo, ei ja vielä tietysti taida olla. No teollisuudessa on asiakkaita. Esimerkiksi vaikka varaosien hallintaan. Meidän ohjelmisto toimii aika hyvin. Ja tietysti riippuen siitä asiakkaan bisneksestä, niin kuin jotkut osiot meidän ohjelmistosta saattaa olla relevantteja, sitten taas toiselle alalle toiset. Ja pizzaista on tullut paljon kommenttia. Pia sanoi, että voisi olla, miten yhteistyö data scientista ja koodareiden kautta data engineerien välillä oikein toimii, niin toi on kyllä tosi hyvä aihe. Kyllä, joo. Joo, se auttaa paljon, että tietää tavallaan perusteet sen toisenkin osa-alueen jutuista, että ymmärtää, mitä Sakari puhuu, ja Sakari ymmärtää, mitä mä puhun. Joo, se on ollut ainakin itselle iso oppimisprosessi, mutta myös ehkä mistä on tykännyt omassa työssä tosi paljon, että oppii tosi paljon uutta koko aika, ja etenkin just noi teknologia, jotkut Antin puolen jutut on itselle, ei ole itselle läheskään yhtään tuttuja, niin tavallaan just niistä oppiminen on ollut kyllä tosi antoisaa, ja nyt kun mä katson Antin esitystä, niin ajattelin, että kyllä varmasti on tosi paljon opittavaa vielä mulla. Joo, ja sama toisinpäin, että joskus on vaikea sisäistää, mitä kaikkia juttuja pitää ottaa huomioon. Ja Sakarin puolelta on kyllä paljon sitä tietämystä sen matikan suhteen erityisesti. Joo, nyt pikkuhiljaa alkaa kysymysvirta loppumaan. Kiitos vielä älyttömästi kaikille. Tosi hieno nähdä, että täällä oli näin kiinnostunutta porukkaa ja erinomaisia kysymyksiä. Oli tosiaan ilo olla puhumassa täällä.